Mutta siis tästä sänkypuheista, niin tota, vanha stand-up-juttu perustuu tosi tapahtumiin, niin eräs naisihminen, ketä tapailin, niin mulla on sellainen olo, että brittiläiset miehet ovat paljon parempia sängyssä kuin suomalaiset. Ja syy tähän on se, että aina kun hänestä tuntui hyvältä, niin hän vaihtoi kielen englanniksi. Että hän on nähtävästi tottunut enemmän englanniksi kehumaan henkilöitä kuin suomeksi. Että sitten kun asiat meni tosi hyvin, niin sitten oli silleen, että jes ja oh, ja kun näin. Mutta se kuulostaa myös erilaiselta, että jos on silleen, että voi jumala. Oh, jumalani. Jumalani! Okei. Okay. Ihan rauhassa. Mä puen päälle, poistun taaksepäin kävelen ja en enää soita. Oi kyllä. Mites tommoset niinku pornoelokuvat dubattuna suomeksi? Se ois hyvä muuten. Pitäisikö meidän tehdä dubbaus johonkin? Sit siinä olisi tietysti Martti Suosalo äänenä tai tota, en mä tiedä, Aake Kalliala. Se on muuten se, että et mä en niinku taju tätä jenkkien isukki. termi, niin kuin aina se daddy, se, että mitä? Pari jaksoa sitten se oli niin kuin, tämä mun lempinimi, minkä mä halusin. Että niin, iskä. Ihan syystä. Iskä, sano mua iskäksi. Isi. Mutta myöskään tiedä. Isi tulee, muuttuu. Mutta mistä tulee tämä sano mua rehtoriksi, niin kuin alun perin? Varmaan joku rehtori sinne on keksinyt. Ei se, koska sä nyt varmaan, ei miksi rehtori sano, se on ehkä joku semmoinen alemman tason kouluviranomainen, joka on niin kuin unelmoinut.